I will show you how to do the so-called York stitch, sometimes also called Coppergate Stitch or Jorvik Stitch. Näytän kuinka tehdään jorkilaiseksi pistoksi kutsuttu neulakinnaspisto. Pyöräytä lankaa pari kertaa sormien ympäri. Twist the yarn a couple of times around your fingers. Grab the loops at the top end and move them to your other hand. Tartu silmukoita yläreunasta ja siirrä ne toiseen käteen. Insert a needle into the loops from back to front. Turn the needle and insert it into the loops again. Työnnä neula läpi silmukoista takakautta eteen. Käännä neulan kärki alaspäin. Pyöräytä neula ja työnnä neulan kärki uudelleen silmukoista läpi. Neulalle muodostuu kahdeksikko. There is a number 8 around the needle, sort of. We have a needle yarn here. Needle yarn is this one that goes back to the needle. Pinch the loops between your fingers. Lift the needle yarn onto the thumb. Neulalanka on tämä, joka kulkee työstä tänne neulaan. Purista silmukoita sormien välissä. Nosta neulalanka peukalon päälle ja vedä neula läpi. And pull the needle through. A new thumb loop tensions around thumb. Peukalolle kiristyy peukalosilmukka. In York stitch, the loop behind thumb is picked up from back to front, and then the needle is pushed straight under the thumb loop and under the needle yarn. Yorkilaisessa pistossa peukalon takana oleva silmukka poimitaan neulalle takakautta. Sen jälkeen neulat työnnetään suoraan alas pitkin peukaloa sekä peukalosilmukan että neulalangan ali. Pick up the loop onto the needle from back to front. Poimitaan silmukka neulalle takakautta. Työnnetään neula peukalolangan ja neulalangan ali. Push the needle under both yarns. Pull your thumb off the thumb loop. Vedä peukalo pois peukalosilmukasta. Pull the needle yarn so that this old thumb loop will get smaller. Vedä neulalangasta, jotta peukalosilmukka kutistuu neulan ympärille pienemmäksi. Now we have another thumb loop around thumb. Nyt peukalon ympärillä on toinen peukalosilmukka ja edellinen peukalosilmukka on tässä heti peukalon takana. The previous thumb loop is readily right behind the thumb. Silmukka neulalle takakautta, from back to front. Here is a short chain of stitches. Tässä on pieni pätkä silmukoita. Kun pitemmän silmukkaketjun yhdistää renkaaksi, Yorkin pisto on yksi niitä, jotka vetäytyvät kierteelle hyvin voimakkaasti. York stitch is one of those which curl up pretty strongly. Kun Yorkin pistolla tehdyn silmukkaketjun yhdistää renkaaksi. Tässä ketjun suoristamisessa kannattaa olla tarkkana. Check out there are no twists in the chain.
Ketjun päästä on mielestäni hyvä poimia 2 silmukkaa kiinnitystä varten. In my opinion, it's better to pick up 2 loops at the end of the row for connection. And then do the stitch as usual. In York stitch, the connection is done so that when you're connecting the new stitches under the previous row, you pick up 1 new loop here at the edge and 1 old. As you can see, the upper loop here has been used already. Yorkin pistossa, kun uusia silmukoita kiinnitetään edellisen silmukkaketjun tai edellisen silmukkarivin reunaan, reunasilmukoista poimitaan 1 uusi ja 1 vanha silmukka. Tämä ylempi silmukka on kertaalleen käytetty, poimitaan se uudelleen. And after that, do the stitch as usual. Ja tämän jälkeen taas pisto tavalliseen tapaan. Silmukka poimitaan takakautta eteen. Insert the needle from back to front. Ja sitten peukaloa pitkin alas. And then down along the side of the thumb. Ohuemmalla langalla työstä tulee hieman erinäköinen. If you are using thin yarn, the work will look a bit different. And as you can see, I have made here 4 rows, but this piece of work really curls up strongly. Kuten näkyy, Yorkin pistolla tehty työ kiertyy todella voimakkaasti, vaikka tässäkin on tehty jo 4 riviä. Reunasta 1 uusi ja 1 vanha silmukka. 1 new and 1 old loop at the edge. Insert the needle into the loop from back to front. Neula silmukasta läpi takakautta eteen. And then down the thumb. Ja sitten peukaloa pitkin alas. This silver colored needle is a bit narrower than my wooden one, so when I pull my work here at the widest part of the needle and pull the needle yarn, the stitches get quite a lot of smaller. Tämä hopeavärinen neula on ohuempi kuin tämä puinen, joten tällä saa tehtyä pienempiä silmukoita. York stitch is also very stretchy in every direction. Most Nalbinding stitches do not stretch this much. Yorkin pisto on myös hyvin joustava. Useimmat neulakinnaspistot eivät jousta joka suuntaan, kuten Yorkin pisto. Jos haluat aloittaa kintaat tai sukat kärjestä, tehdä pyörään aloituksen. If you want to make a round start, to start your mittens or socks at the top, tehdään ensin suuri aloitussilmukka. First make a large loop
make sure that when you pull this tail, the loop will get smaller. Varmista, että langan päätä vetämällä saat vedettyä silmukan pienemmäksi. Insert the needle into the big loop. Työnnä neula suureen silmukkaan. Again into the big loop and into the small loop we just made. Työnnä neula uudelleen läpi suureen silmukkaan ja pieneen silmukkaan, joka äsken tehtiin. Into the big loop and 2 small loops. Neula läpi suuresta silmukasta ja 2 pienestä silmukasta. Big loop and 2 small again and so on. Jälleen suuresta silmukasta läpi ja 2 pienestä. Jatka tällä tavalla, kunnes olet tehnyt riittävän monta silmukkaa. 10 tai 15 usein riittää. Continue like this until you have made enough loops. Here you have a beginning and it's time to pull the stitches together. When you pull the tail, kun langan päästä vedetään, silmukat kiristyvät tällaiseksi aloituspyöryläksi. The loops will be pulled together and form a nice little rosette like this. I will make the last stitch a bit larger so my thumb fits in. Vedän viimeistä silmukkaa vähän suuremmaksi, jotta peukalo mahtuu sisään. Silmukkaketjun päät täytyy yhdistää ja poimitaan täältä reunasta toisesta päädystä 1 silmukka. To connect the ends of this circle, pick up here 1 loop and do the stitch as usual. Needle into the loop behind thumb from back to front and then down the thumb. Neula läpi peukalon takana olevasta silmukasta takakautta eteen ja sitten peukaloa pitkin alas. Ensimmäisellä kerroksella lisätään silmukka jokaisessa edellisen kerroksen silmukassa. Toisella kerroksella lisätään joka toisessa ja kolmannella joka kolmannessa. Tämä peukalosääntö toimii useimmilla langoilla ja pistoilla. To increase in the first round, increase in every stitch. Do 2 stitches here, 2 here, 2 here, and so on. In the second round, increase in every second stitch, and in the third row in every third, and so on. With most stitches and most yarns, this rule of thumb works. So to increase, insert the needle again into this same loop. Kun lisätään, työnnetään neula uudelleen läpi tästä samasta silmukasta. Then we jump to the next loop. Hypätään sitten seuraavaan silmukkaan. Ja lisätään täällä. Increase here too. Hypätään seuraavaan silmukkaan. To the next loop. Increase here too. Ja lisätään tässäkin.